Tämä on
Ja mihin nää laitetaan? Voiko se olla joku paikka, mihin tää vietää? Tuolla on
ykkösdivisioonan viimeisiä otteluita ja kakkosdivisioonan. Missä tästä liigan kuudes ottelu? Miksi se mitä saa kuusi ottelua? Onko jossain muualla? Kuudes ottelu on tuolla puolella. Ja kaiken kaikkiaan täällä on paikalla 174 pelaajaa, mikäli joka pöytä miehitetään täysin. Ja meillä on kyllä melkein kaikki kalusto, mitä on, niin on käytössä myöskin. Tää tulee olemaan lähdestä, sit kun liikuskellaan. Kännykät kiinni kaikilta. Mä tulen puuttumaan pelisaleissa näkyviin kännyköihin varsin ankarasti. Myöskään täällä liikuskelevat katselijat eivät saa käyttää kännykkää. Tämä on shakkisääntöihin viimeistelijalliset pykäläksi kirjat. Kellojen käynnistys siten, että katsotte, että valkean lippu on ylhäällä, painatte nappia keskeltä. Enää käynnistyy oikein ja antaa sen 40 siirron jälkeisen lisäajan nostaa oikein. Voitte käynnistää kellot. Thank you.